Terve, terve kaikille! Meikäläinen on Raitseri ja tervetuloa joulukalenterin pariin 5. päivä 12. Elikkä se tarkoittaa, että me avataan 5. luukkutin. Katsotaas, missä se löytyy. Tuolta löytyy oikea ala mummo. Lävistetään. Mikä toi jätkän nimi oli? Mä en muista, mä en oo selkeästi pelannut tarpeeksi pitkään aikaa Mario Kartteja, kun mä muistaisin. Mario Kartti on muuten ihan älyttömän kova. Oi! Melkein kusahti tää homma. Okei, mikä sieltä löytyy? Jep, lumiukko. Onneksi ostin Mario kalenteri. Jos mulla on pikku läjä vaan kahvia, kyllä mulla ihan sika vähän kahvia vaan jäljellä. Ei hyvä tämä. Ei saa tätä. Mä en halua syödä näitä suklaita. Mun pitäisi tehdä silleen, että mä laitan noin kaikki suklaat, mitä tossa on, niin semmoseen kulhoon, ja sit mä tarjoan niitä vaan kaikille vieraille, jotka tulee täällä käymään. Joo, no niin, mut ei, aloitetaan. Elikkä ihan ensimmäisenä, nyt kun mä eilen tämän aloitin, niin musta tuntuu, että mä jatkan tämän koko tämän joulukalenterin ajan. Elikkä onnittelut Iirolle Sysmästä, joka täytti 11 V, elikkä tää oli jonkun pikkuveli. Laittoi mulle viesti, että voisinko antaa pikkuvelille synttärionnittelut. Niin Iiro Sysmästä täytti 11 V. Onneksi olkoon Iiro! Jee! Bileet jatkuu. Elikkä mä bongin sieltä joku ihminen laitto viestin kuin kommentin, että olisi hyvä, jos mä kertoisin mun joulukokemuksista, tai olisi hauskaa kuunnella, tai jotain vastaavaa, en mä tiedä. Ja mä ajattelin, että no, otetaan nyt se vaikka. Elikkä pistäkää tonne kommentteihin alas aiheita, mitä te haluatte, että mistä mä juttelen tässä joulukalenterin parissa, niin mä aina nappailen sieltä niitä kommentteja ja katson, mistä mä sitten juttelisin. Elikkä nytten joulukokemuksia meikäläiseltä. Okei. Elikkä ihan ensimmäisenä, ennen kuin me aloitetaan joulukokemuksesta, niin mun pitää vähän niin kertoa siitä meidän, niin kuin miten me vietettiin aikaa skidinä, jouluna ja mitä tahansa. Elikkä mun porukat oli eronnut ennen kuin mä en muista aikaa, kun ne olisi ollut yhdessä. Elikkä mä olin todella, todella nuori. Ja sitten ne asu mihin asti? Siihen asti, kun mä olin 18 about, 17, niin ne asu todella, todella lähekkäin Mäntsälässä. Elikkä silleen, että siinä on niin kuin linnunrata ehkä 200-300 metriä, eli ihan 5 minuutissa käveli sitten niin kuin faijalta mutsille. Ja se oli niin kuin silleen yleisesti, että me aina about, tai se vähän vaihteli, mutta yleensä semmoinen about kuukausi oltiin aina faijalla, sitten kuukausi mutsilla. Meillä oli siellä mun broidinkaan molemmissa kämpissä oma huone. Ja sitten syy, miksi mä kerron tätä, on se, että sitten se myös vaihteli, että missä me oltiin joulu. Että meillä ei ole ollut oikeastaan ikinä semmoista tilannetta, että me oltaisiin niin kuin yhdessä paikassa joka joulu. Mä tiedän, että joilla on semmoinen, että aina tapa olla yhdessä paikassa. Näin, että yksi ainut semmoinen niin kuin perinne, mikä meillä on joulusi ollut, on, että me käydään mummolla syömässä. Ja sekin on vielä hauska, koska meidän mummo taas asuu mun faijan naapurissa, ihan niin kuin siinä, ihan vieressä. Sillä on semmoinen äärimmäisen iso talo siinä, ja semmoinen niin kuin metsätontti periaatteessa. Se on hauska, kun se on siinä vieressä on periaatteessa tämmöinen asuinalue, ja sitten sillä on semmoinen vähän niin kuin yksinäinen läntti siinä, missä se sitten asuu. Mutta joka tapauksessa ei taas liity millään tavalla tarinaan. Mutta se oli ehkä ainut semmoinen perinne, mitä me tehtiin, että me käydään siellä mummolla syömässä jossain vaiheessa. Ja sitten mennään, aina vähän vaihteli, välillä mentiin mökille jouluksi, välillä mentiin siihen mutsin kämpille jouluksi, välillä mentiin faijan kämpille, mutta kumminkin se aina yleensä vaihteli silleen, että joka toinen vuosi niin mutsi järkkäs meille silleen joulusette ja joka toinen vuosi faija järkkäs. Ja nyt sitten, no nyt mulla on se vielä kolmas tässä, kun mä oon Minnan kanssa ollut nämä 5 vuotta, niin sitten aina välillä taas on silleen, että sit mä menen välillä Minnan kanssa, ja sit välillä tulee Minna meidän kanssa, ja kauheata säätämistä aina. Mutta joulumuistoja, elikkä sanotaan, että ehkä ihan ensimmäinen semmonen hauska joulumuisto, mikä mulla tulee, koska kaikki puhuu siitä aika usein, elikkä
aikoinaan silloin, mitä mä nyt, mä oikeasti en muista yhtään minkä ikäinen mä olin, mutta sanotaan nyt 10, about, niin mentiin tonne Varkauteen mun isäpuolen mökille, tai isäpuolen suvun mökille viettämään joulu. Se oli semmoinen, missä me oltiin aika paljon niin kuin lomailemassa. Se oli tosi hieno mökki Varkaudessa. Siinä oli savusaunat ja kaikkea, ja sitten siinä rannalla oli se mökki, eli tämmöinen perussuomalainen kesämökki, voisin sanoa. Ehkä vähän, no en mä tiedä, aika perussuomalainen kesämökki, sanotaan nyt näin. Me oltiin kumminkin siellä aina silloin tällöin. Ja sitten me päätettiin yksi joulu myös viettää siellä, ja se oli tosiaan semmoinen, että kaikki se mun isäpuolen suvun jäsenet niin kuin pystyään, se oli niin, niin kuin yhteinen, ja sitten ne niin kuin vähän varaili sitä, että milloin menee, ja sitten me saatiin siihen se joulu, ja no niin, jes. Ja sitten se on niin kuin, siinä mielessä ehkä hieno, koska me ei ikinä, tai me, no sanotaan, että mä en oikeastaan ikinä broidinkaan ollut semmosia niin kuin lomailija-ihmisiä, tai silleen, että mennään jonnekin vaan istumaan. Ei oikein niinku nappaa. Ja sitten me saatiin tota siinä jouluna. Mä kyllä sanoisin, että me oltiin ehkä vähän vanhempi, tai mä olin ehkä vähän vanhempi 10, mutta sanotaan 12. En mä tiedä. Ihan sama. No niin, ei liity asiaan. Me saatiin tota porukoilta lahjaksi Broidin kanssa Dellin uudet masinat, eli jotkut Dellin koneet. PC:t siis. Ja ne oli yllättäen aika iso juttu. Ja sitten mä muistan, kun mun faija roudas ne Dellin koneet Mäntsälästä sinne Varkauteen niin kuin näyttöineen, ja siihen aikaan tosiaan näytöt ei ollut semmosia tämän paksusia, vaan oli niin kuin tämän paksusia. Ja sitten se vähän vei tilaa, mutta muistan, että mulla oli kyllä erittäin hauskaa, kun mä pääsin räpläämään sitä koneet. Joo, mä oon aina ollut oikeastaan aikamoinen nörtti. Ja sitten liittyen tähän tarinaan, mikä taas ei liity jouluun mitenkään, niin mulla on ollut periaatteessa, kun faijalla oli aikoinaan Mäntsälässä tämmönen ATK-kauppa, niin sitten siitä syystä meillä on ollut käytännössä aika nuoresta asti kone ja tälleen. Sitten muistan, että silloin kun mä olin 4-vuotias, tai muistan sen ajan niin kuin silleen tosi hämärästi, ja sitten sit on puhuttu, niin kun mä olin 4-vuotias, niin mulle Broidella oli ensimmäinen kone, mihin pelattiin jotain kiiniä, Commander kiiniä, mikä on muuten on älyttömän hyvä peli. Ja kumminkin, niin silloin se oli siis mun ensimmäinen kone, siis semmoinen ensimmäinen ihan niin kuin oma kone, kun mä sain sen joululahjaksi silloin, kun mä olin se, mitä 10-12 sanotaan tai tämmöistä, silleen, että mä niin kuin sain sen itselleni. Ja sitten tosiaan sinne Varkauteen, Varkauteen asti faija sen toi, ja sitten mutsi ja sitten se isäpuoli oli vähän enemmän just semmosia niinku perinteisiä lomailijoita, että ne halus mieluummin viettää aikaa silleen lukien kirjaa tai jotain vastaavaa, joka ei sitten tietenkään mulle käynyt. Ja en nyt muista, mun mielestä Broidikin oli kyllä vähän silleen, että ei sekään nyt oikein ikinä ollut semmonen, ehkä nykyään enemmän, mutta ei se silloin ainakaan ollut semmonen ihminen, että se vaan niinku chillailisi jossain mökillä, niin sitten ne oli vähän närissään, että pitääkö ne nyt tuoda sinne, että eikö me voida sen viikon jälkeen niitä hakea, tai viikon jälkeen sitten kun mennään takaisin Mäntsälään, niin räpläillä, mutta ei ilmeisesti voitu. Ja sitten faija ne siellä roudas jollain, olisiko sillä ollut Toyota Karina silloin, niin en tiedä olisiko se ollut edes vielä silloinkaan, mutta kumminkin niin roudaili niitä koneita sinne, ja sitten mä olin oikein iloinen, kun mä pääsin sitä konetta käyttämään. Mä kyllä muistan sen, että mä mielestäni kovin paljon sitä saanut sit käyttää siinä, kun me mutsi ei oikein tykännyt siitä, että me ollaan mökillä ja meikäläinen on koneella, mutta nykyään kun mä olen aikuinen mies, niin minä saan tehdä mitä minä haluan. Ja jos mä menen mökille, niin minä olen koneella. No ei vaan. Mutta joka tapauksessa se on ehkä yksi semmoinen. Mä en tiedä miksi on niin elävä muisto, mutta se mutsi aina jaksaa sit muutenkin huomauttaa silleen, että piti ne hemmetin koneet nyt sinnekin tuoda. Ja sitten mitähän mä sanoin semmosia jotain oikein hyviä joulumuistoja. Meillä on silleen, just niinku se alus kävi läpi, että meillä on aika tommosta randomia se meidän joulun viettäminen silloin tällöin niinku jossain muualla ja silloin tällöin jossain toisessa paikassa, niin on semmosia perinteitä. Sanotaan, että ehkä yksi asia, mikä mulla on joulussa, on, että mä en syö melkein yhtään jouluruokaa. Nykyään mä oon alkanut syömään enemmän. Mä oon huomannut, että jos mä laitan kaikki jouluruot, mitä löytyy, niin kuin kaikki nämä laatikot ja kaikki vastaavat, niin jos mä pistän ne yhteen kasaan ja syön sitä, niin se maistuu paremmalta kuin yksittäisenä.
Mä en tiedä miksi. Mut sitten jotain esimerkiksi mä en niinku jotain, mä en tiedä niiden laatikoiden nimiä, koska mä en syö niitä ikinä. Mutta kumminkin, no porkkanalaatikko on vähän se, ehkä niinku ihan vähän pystyy syömään. Sitten mä yleensä mä pistän semmosen tommosen niinku läjän niitä kaikkiin, sit mä vähän syön niitä kaikkia, ja sit on silleen, että jee, nomi, nomi, nomi. Ja sitten vaan niinku loputa, ja mä pistän leipää kinkkuun, sit mä vaan mussutan sitä. Mut se, sitten kun mutsi, no yllättäen mutsi tiesi, että mä en tykkää niistä jouluruista niin paljon, niin se oli kyllä hauska. Mutsi aina teki mulle ihan sikana kaikkea erikoissafkoja. Tai erikoissafkoja. Mut siis silleen, sit mä muistan, että mun broidikaiskidinä tykän niin paljon, niin sit mä en syötin jotain vähän perinteisempää. No tietenkin mennyt karjalanpiirakot. Mitä on muuten hemmetin siisti tehdä? Nyt tulikin mieleen, että se oli hauskoa muistaa mutsikaltakin karjalanpiirakot. Mut kumminkin, niin karjalanpiirakot sitten tosi paljon kaikkea leikkeleitä päälle sitten. Jos mä nyt ihan väärin muista, niin tämmösiä jotain perinteisiä esimerkiksi niin kun makaronilaatikkoa, jotain lihapullasettiä ja kaikkea tämmöstä tuli, tai mutsi sitten teki aina meille periaatteessa mulle ja Jussille, koska me ei niin paljon syöty. Jussi nykyään syö aika paljonkin ehkä. Näin hyvin mä tunnen mun sukulaista, mun veli vielä. No ei vaan, kyllä mä tiedän, että Jussi syö jonkun verran ainakin. Se on, aina hehkuttaa mulle, että mun pitäisi enemmän syödä niitä jotain laatikoita aina joulussa, mutta ne on aika pahoja. Niin kuin aika pahoja. Niin, sen takia sitten mä, tai jostain syystä mä en ikinä oikein niihin napannut, niihin jouluruokiin. Ja se on, mä en tiedä miksi se on hauska muisto mun mielestä, mutta ehkä se nyt oli jostain syystä hauska kertoa. Mä en tiedä, meillä on joulusin sitten aina semmoinen niin kuin perus chilli, mikä ärsyttää se varmaan kaikilla, että avataan lahjat sitten, lahjat avataan niin kuin illalla, tai silleen, että eka ollaan tehty, niin kuin herätään aamulla tietenkin joskus helvetti 8:00, että ollaan niin kuin valmiina avaamaan sitten lahjoja, ja sitten kaikki vanhemmat ihmiset menee, joka puolelle pitää syödä ja pitää kahvitella, ja se ei oikeastaan enää ärsytä niin paljon, mutta muistan skidinä se ärsytti kyllä ihan sikana, kun sitten joskus kuudemmais sillalla vasta aletaan avaa lahjoja ja materialistista on kyllä. Ja nyt mä oon juonut mun kaiken kahvinkin. Mun olisi ehkä pitänyt jotain pistää ylös tätä jaksoa varten, että mä olisin voinut vaan heittää silleen, no niin sit oli se muisto ja se muisto ja se muisto. Mut ei. Ja sitten itse asiassa yksi ihan hauska tapa oli faija aina. Faija on niinku siis ehkä niinku hyvä sydämisen ihmisen, mitä mä oikeesti tiiän, siis silleen niinku hands down. Et siis mä en varmaan ikinä tavannut semmoista ihmistä, joka niinku välittäis muista ihmistä niin paljon. Ja tälleen, niin kumminkin, niin se oli aina hauskaa. Meillä oli aina semmoinen tapa. Mä itse asiassa, minkä takia mä en muistanut tätä aiemmin. Meillä oli semmoinen tapa aina, että kun me Broidin kanssa oltiin saamassa lahjoja, niin sitten me yleensä aina saatiin, oliko se päivä, vitsi, että mä en muista kyllä tarkkaan, se on siis just yli päivää ennen, pari päivää ennen sitä jouluaattoa, niin me saatiin avaa yksi lahja ja sitten me päästiin katsomaan, mitä siellä on. Ja se oli oikeasti ihan hauska, se oli hauska. Ja sitten, niin. Mutta joka tapauksessa, niin se oli ehkä semmoinen vähän oudompi juttu silleen. Ja sitten tietenkin yleensä oli se aina kaikista isoin lahja, mitä tuli avattua. Ja näin. Ja sit, niin. Joo, niin. Mut eipä siinä varmaan, mä en tiedä, joulumuistot on vähän nihkeet. En mä oikein, kun silleen, kun meillä ei ikinä mitään sukulaisia. Sanotaan, että mun joulu on aina mennyt tosi rennosti. Mä oon tykännyt joulusta sen takia, koska meillä on ollut niin kuin aina tosi rento joulu. Ja siis semmonen perheen sisäinen joulu, koska meillä on sukulaisia, no on niitä nyt jonkun verran, mutta me ei oikeastaan tavata sille valehtelematta. Viimeisen 10 vuoden aikana mä olen nähnyt varmaan 5 kertaa enemmän Minnan sukulaisia, kuin mä oon nähnyt mun omia sukulaisia, ja mä oon tuntenut Minnan 5 vuotta, että siis se ehkä kertoo jonkun verran, kuinka vähän me silleen tavataan sukulaisia syystä tai toisesta. En tiedä, en oikeastaan edes ikinä kysynyt tai pohtinut sen kummemmin asiaa. Aina välillä on ollut semmoinen fiilis, pari serkkuu, joiden kanssa joskus tuli juteltua, että olisi ihan kiva nähdä. Mutta ei sitä oikeastaan ikinä ole tullut tapahtunut. Ei ole ikinä tapahtunut ja meillä ei mitään semmoisia sukulaispippaloita ole, että me mennään jonnekin sukulaisille. Taas tosin kuin Minnalla.
ramppaa aina vähän väliin niiden jossain sukulaisilla. Mutta onneksi nyt mä oon ollut niin kauan Minnan kanssa yhdessä, että nyt mä pystyn silleen sanoa, että mä en jaksa tulla, sori. Mutta sitten taas kun on nyt jotain tapahtumia, että on vaan pakko mennä. Paitsi sitten on myös semmoisia tapahtumia, mihin oikeasti haluaa mennä. Tämä nyt vähän diireilaa tosta jouluaiheesta, mutta Minnalla on yksi serkku, joka itse asiassa tällä hetkellä Intissä. Ja mun muuten pitäisi tehdä sen kanssa yksi kollabivideo. Hemmetin hauska jätkä. Se on nyt se on Rukissa, Intissä. Ja se on siis, sen kanssa on tullut kyllä, niin kuin aina kun on jotkut sen pippalat tai pippalat, missä se on, niin se on kyllä helpottanut huomattavasti. Se on hemmetin hyvä jätkä. Pelailee kodin aina, ja sitten me ollaan käyty aina juhlistamassa silloin tällä Helsingissä, ja se on tullut Mäntsäässä käymään tälleen. Se on hemmetin hyvä jätkä, ja mun pitäisi tehdä sen kanssa tosiaan kodivideo. Meidän piti tehdä semmonen ehkä tämmönen jatkoillan kodivideo, mutta se on aina jäänyt, koska jostain syystä mä en nukaheta se jatkoillan aikana. Niin mutta joka tapauksessa, jos sä katsoo tämän videon, niin siinä on muistutus jälleen kerran, että pitäisi tehdä se video. Niin se ei liittynyt millään tavalla jouluun, mutta se liittyy jotenkin taas joulustukulaisiin sukulaisista jouluun. Ja en mä tiedä, onkohan mulla itse, kun tekisi mieli vielä sanoa joku tosi hyvä muisto joulusta, mutta musta tuntuu, että mulla alkaa pää heittää niitä tyhjää, että ei varmaan tuu mitään hyviä muistoja. Tosiaan, niin kuin mä siinä sanoin, niin meidän se aina ollut se joulu niin semmoinen niin kuin chilli, että me kun ollaan niin kuin perheen kesken, siellä on just silleen, niin kuin melkein maksille, että minä, broidi, sitten velipuoli, tai pikkuvelipuoli, sitten mutsi ja sitten mun äitipuoli. Niin se on periaatteessa se niin kuin kokoonpano, millä me ollaan, ja sitten sekin niin kuin, on semmoinen hetkellinen kokoonpano. Et yleensä se on silleen, että meikäläinen joulu siihen. Jos mä niin kuin sanoisin, mitä mä yleensä teen joulua, sanotaan että semmoinen, kun mä oon himassa, eli meillä on esimerkiksi faija, on järjestänyt, tai silleen, että mä ollaan faijan luona. Niin se menee silleen, että mä herään aamulla, ja sitten mä meen faijan... Itse mua on noin nenätunkoisua. Niin, meen faijan kanssa, tai faijan ja äitipuolen ja Jussin kanssa aamiaiselle, syödään siinä jotain, mitä nyt syödäänkään, jotain jouluruokaa, ja juodaan kahvia ja hemmetistä ja puhutaan kaikkea. Sitten sen jälkeen me tehdään mitä tehdään. Yleensä me meen tyyliin katsoa uutiset koneelle ja riippuu mitä teen. Ei oikein mitään, ehkä katsoa YouTubesta jotain videoita about. Ja tuolla on koira, toinenkin koira. Niin sitten sen jälkeen me tosiaan mennään käymään siellä mummolla, käydään syömässä. Ja sitten me ollaan siellä X määrä aikaa, muutamia tunteja. Syödään ihan liikaa ja sitten me tullaan himaa, sitten me taas vähän chillataan, kautta ehkä TV:tä tai sitten mä taas koneella käymässä. Yleensä on kyllä silleen, että mä oon yli siinä olohuoneessa, kun mä oon läppärin, mä oon siinä olohuoneessa läppärin kanssa. Ja sitten sen jälkeen me avataan lahjat. Ja se on niinku siinä. Et siis se on silleen chillin, että meillä ei ole mitään semmoista ärsyttävää. En mä tiedä, mä en ole oikein semmoinen niin kuin ihminen, joka tykkää esimerkiksi jotenkin sukulaisten kauhean läjä sukulaisia. Ja se on vielä outo, koska mä oon aika ekstrovertti ihminen, mutta sitten kun siinä on kauhean läjä sukulaisia ja erilaisia ihmisiä, ja sitten siinä on silleen, että niin kuin, mä nyt voisin ihan, niin kuin, vaikka niin kuin, ihan ton verran olla rauhassa, ja mua niin kuin oikeastaan kiinnostaa, että mitä sun koiralle kävi, niin se on vähän semmoinen, en mä tiedä. Kumminkin mä tykkään kyllä jutella aina kaikki, kenenkaan tahansa, mutta sitten taas toisaalta niin kuin, aika usein mä myös tykkään olla niin kuin, ihan vaan silleen, että joo, jos mä nyt vaan olisin rauhassa ja sit varsinkin jos on semmoinen niin kuin, edes vähän pakotettu tilanne, niin siinä on aina just silleen, että ei mä en ihan oikeasti halua olla tässä, kun mulla on niin kuin, semmoinen fiilis, että jos kaverisuhde syntyy tai mikä tahansa, keskustelusuhde tai mitä tahansa, niin se ei, jos se on pakotettu, niin se on niin, niin ärsyttävää ja siitä vaan pitää heti lähteä pois. Eli se on just silleen, että kaikki on silleen, joku kahvikuppi tai joku champagnelasi kädessä seisoo semmoisessa ringissä ja sitten joku siitä vähän ajan päästä silleen, ei ole muuta vähän aikaa näkynyt tuota aurinkoa ja on satanut aika paljon lunta. Sitten on niin saman tien se, no niin, meitsi luovuttaa, ja pois. Se on niin jotain niin ihan hemmetin kauheata. Mutta jes! Tämä kyllä meni niin kuin joulumuistoista sukulaisiin jo kavereihin ja sitten vielä Minna serkkuun ja voi jumalista. Noniin,
2 minuuttia mä oon puhunut kaikkea niin, niin turhaa kamaa, että ei mitään järkeä. Niin jos mä nyt lopetan, ja hyvä. Pistäkää kommentteihin alas, että mitä te haluatte, että mä puhun seuraavissa videoissa. Nyt oli tosiaan 5. luukku, 5. päivä. Huhhuh. Jes, mutta meikäläinen oli Raitser ja mä selkeästi en osaa nauttia joulusta. En mä tiedä, mutta hyvä. Nähdään myöhemmin. Morjes.